Eipä tässä semmonen ihan yksinkertainen lounas. -30%. Patonki. -30%. Kraavi lohi. Otetaan patonki täältä. Näin, mitä tässä on kaloreita? 243 kaloria. Pistetään patonki halki. Näin. Oikein hyvän näköinen. Hyvän näköinen. Viola ruohosipuli. Tästä pyyhkästään tähän pohjalle. Pikkusen kostuketta. Tällä tavalla. Sitten otetaan täältä nämä kraavilohet. Eikö ole aika hyvän näköiset? Siihen. Tuolla tavalla. Noin. Sitten me otetaan tästä härän kylmä savupaisti. Auki. Pistetään tähän. Koko paketti ei ihan tarvitse tähän laittaa, että vähempikin riittää, noin. Sittenpä meillä on nämä kasvisten vuorot. Tässä on tämmöistä kevätsipulia. Isketään ne sinne. Tällä tavalla. Sitten on paprikaa. Laitetaan paprikat. No just käynyt treenaamassa tossa, niin tää on aika hyvä ruoka tuota treenin päälle. Salaattia. Tällä tavalla näin. Ja sitten vielä isketään kurkkuja. Tulla tavalla noin. Siinä ei mennyt pitkään, siinä on hyvä tota ruoka. Treenin päälle. Katsotaan sitten vielä. Miltä se näyttää? Eikö ole aika hyvän näköinen? Tuosta vaan nyt tää kansi päälle ja... Kansi päälle ja... Ei kun... syömään.